Mä en ole suunnitellut nyt mitään tiettyä puhetta, enkä yleensäkään suunnittele näihin, kun alan kuvaamaan. Ja katon aina että vähän, että mihin sä niin kuin mua vie. Mut nyt, mitä mä tiedän, on, että mä oon nyt ollut niin kuin reissussa Helsingissä mun siskon luona. Ja mä en ajatellut mennä nyt kotiin vielä. Vaan mulla on autossa niinku kamppeet siihen, että mä voin vielä matkustaa ja niinku pärjätä. Sen mä niinku tiedän. Ja sitten mä oon siis lähes täältä nyt ja mä tein tämmösen niinku aterian. Joo, mä halusin siksi niinku kuvata ja taltioida tän hetken ja tän nyt niinku matkan. Koska just mä en oikein tiedä niin kuin, sillä yksityiskohtia tai sillä niin, kuin niin sanottuja. No paljon mitä mä en tiedä. Mut mä tiedän, että mä haluan taltioida tänne. Ja tuntuu sillä käännekohdalle, uudelle alulle. Jonkun ajanjakson tai elämän alueen tai vaiheen lopulle. Toivottavasti tää tuo jollekin katsojalle jotain. Ehkä sulla on myös epävarma elämäntilanne. Ja kaipaat jotain inspiraatioa. Niin mä voin nyt olla sit elävä esimerkki siitä, että mitä sitten käy, kun vähän niin kuin mä seuraan nyt vaan sellaista vaistomaista. Tavallaan niin kuin jotain tiettyä juttua. Mä niin kuin luokittelen, että se on niin kuin unelma, mitä mä seuraan. Mutta se on jotain niin kuin tavallaan, että on semmoinen niin kuin tunne, että se missä asuu ja se mitä elämässä on niin kuin ympärillä, niin sanottu arkiset asiat tai jotenkin sieltä niin kuin tavallaan pursua jotain, mikä on niinku sitä unelmaa. Ja sit pitää vaan niinku luottaa ja sillä seurata ja mennä niinku just sen mukaan, että mitä niinku tietää. Et okei, tuntuu, että epävarmalle. Sit on sillä, että mä tiedän niinku jotain tiettyjä paikkoja tai tiettyjä niinku tunnelmia tai fiiliksiä tai kokemuksia, mitä niinku kohti haluaa mennä, just, että uskaltaako niinku luottaa tai sillä, että musta tuntuu, että pitääkö mun niinku luovuttaa jossain kohtaa, mutta se, että menee takaisin vaikka siihen niinku vanhaa, niin se voi olla osa silti sitä uutta matkaa. Niin, tervetuloa mukaan. Missä loppuu vesi ja alkaa taivas. Näyttää, että siellä olisi yksi vaaleanpunainen pilvi, mutta se on se horisontti. Pois, hei. Ilta, mikä ilta. Mulla oli äsken siis kriisi, että missä autolla vaivet on. Sain selvitettyä tämän mysteerin, nimittäin auton avaimet oli kiinni tässä, mikä tää nyt on? Tää seinä, kun tästä otetaan, että saa tän niinku penkit alas, että voi laittaa tän patjan tänne niinku. Niin auton avain oli siinä penkissä vielä, siinä lukkojutussa. Ja mä luulin, että okei, ne on varmaan tippunut tonne maahan tai no jossain penkin. Mä en edes ajatellut tätä asiaa ollenkaan.
oikein edes miettiä, että miten mä sitten loppupeleissä löysin ne. Oliko mä niinku luovuttanut siinä kohtaa etsimisen, kun musta tuntui, että ei. Mä aloin siinä vaiheessa, niinku, että okei, no... Mitä mä tein? No mä mietin, että voiko olla täällä patjan alla tai jossain. Tuli kivempi olla nyt, kun tekin olette mukaan, että ei tarvi ihan yksin olla vaan täällä. Ei mulla oikein mitään sanottavaa nyt. Jes. Kaikki hyvin. Nyt. Okei, kaikki ei ole hyvin, koska mitä mä teen autossa nukkumassa? Ja mä en edes halua mennä johonkin niin kuin kotiin. Mä olen saapunut Naantaliin. Päiväni vietin Turussa, heräsin Ruissalosta ja olin rannalla alkupäivän ja sit tässä mä nyt olen sitten Naantalissa.